Ja sittenhän me lähdetäänkin katsomaan, kuka on timanttisin asiakaspalvelu. Tiimihengen slogan on aina kannattaa puhua. Meidän valmennukset on loistava tapa kehittää yritysten hyvinvointi. 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. 3. Toiminnallisten vuorovaikutusharjoitusten kautta kehitetään henkilöstön vuorovaikutustaitoja ja sitä kautta sisäinen ja ulkoinen viestintä on entistä sujuvampaa. Tiimihengen valmennuksissa jokainen osallistuja otetaan tasavertaisesti huomioon. Parit osien vaihto toisinpäin. Sekä organisaatio että yksilöt hyötyvät tiimihengen valmennuksista. Tilaa Tiimihenki nyt heti! Tiimihenki. Aina kannattaa puhua.